Tässä olisi tarkoitus opettaa WordPress-blogin tekoa. Ja tämmöiseen, kun kirjoitat hakukenttään tämän, niin sinä pääset tämmöiselle sivulle. Ja tällä voi luoda uuden verkkosivun ilmaiseksi. Ja tämä on ainakin minun mielestä tosi hyvä alusta henkilökohtaiselle blogille tai yrityksenkin verkkosivulle. Tästä voi luoda verkkosivut ilmaiseksi. Siinä nyt otetaan huomioon mobiiliystävällisyys, että se näkyy puhelimessa helposti. Sitten siellä on tuhansia ulkoasuja. Kokeillaanpa sitten täältä kirjautumista. Niin, ja sinulla on tietenkin ennestään on sähköpostiosoite, niin sitä tarvitaan tässä sitten. Toivottavasti tuli oikein. Tunnukseni. No niin, oli. Jaha, tässä heti näkee, mitä blogia minä seuraan. Joo. Ja nyt mennään sitten vaikka sivustoihin. Katsotaan, mulla on tässä 3 blog-sivustoa. SwitchSite. Näin. Siinä on 3 sivustoa ja nyt mä oon tekemässä uuden. Näin. Mutta tähän palataan vasta sitten, kun on toisella tunnilla, kun on kurkattu nyt ensin, minkälaisia teemoja voisi olla blogilla. Mutta sitten voit sillä aikaa jo miettiä, että minkälainen nimi sillä blogillasi on. Ja haluatko se, että se näkyy kaikille vai on ihan yksityinen. Mutta katsotaanpa näitä ulkonäköasioita nyt, teemoja. Tässä on vaikka minkälaisia. Ja tuossa aina kun on demo, niin sä voit sitten, kun sulla on blogi, niin kokeilla siitä, että miltä se on, ne omat jutut näyttäisi. Ja ottaa käyttöönkin sitten, jos haluat. Ja niissä nämä on maksuttomia tähän asti ainakin. No tuolla on jo hintaa sitten vähän. Katsotaanpas tässä. Näin. Lisää, mitä siellä on. Siellä on ulkonäköasioita. Tässä on kaikki tyypit. Tuossa on vaikka hääjuttu, niin katsotaan mitä sieltä löytyy. Oho. Siellä on erilaisia. Tuo on muuten varmaan, koska tämä on tehty Suomessakin perään. Tämä on hienon näköinen. Sitten jos sä haluat mukauttaa otsakin. Sä voit tähän näin laittaa kaikkia, mitä sä haluat. Katsoa, mitä sitten niillä ehdoilla saa. No niin, no näillä ei sitten saanut sitä maksutonta. Mutta kokeillaanpas muuttaa nyt sitten vähän näitä. Wedding ei ollut näköjään. Sillä kyllä saa. Ja ihan tässä on jo aivan tarpeeksi kaikki. Niin. Sinne voi laittaa ilmaisia voi laittaa artikkelikuvia aivan hyvin. Sitten voi laittaa näitä diaesityksiä. Saattaa olla, että mukautettu taustakuvakin onnistuu. Joo, kyllä sekin. Sitten onko 2-rakkisia ilmaisia? No on. Tämän näköisiä. Sitten oli sinisiä. Katsotaan niitä. Onko oli. On näitäkin. Joo. Hienoja. Ja siinäpä nämä nyt onkin sitten. Seuraavalla kerralla tehdään se blogi.